Siinä oli vetrassa mua ja tänään tein tämmöistä videota. Eilen oli uusi vuosi. Tein kyllä videon siitä uudessa vuodessa, milloin mut työnantteen. Ja se on YouTubessa, mä liittasin tähän sen videon. Mutta tässä videossa tohtaa mennään syömään, mutta sen jälkeen tehdään, laitetaan paljon päälle, tehdään vähän sädetittuja. Ja niin edelleen. Ja teen sitä tänään ja huomenna pistän sen YouTubeen. Ja juu, eilen oli tosi hyvä vuosi, tää tänttää taas 2021. Mutta tänään on ensimmäinen päivä. Mutta joo, mitä mieltä puhetta, mennään videon pariin. Ja noin LED-valot on siis tuolla tatossa tiinni. Ja ne on siis sinitä tuolla tiinni, koska ne ei pysy muuten, jos ei sinit ole. Ja mä menen tuota ohjelmaa ja sitten mä menen syömään. Tai mä menen tuonne. No niin, tässä onpa. Ois paljon vesi lämmin vai on se ihan kylmää? Apua. Musta se tää lämmittää. Se on menen ihan niin tuon menion. Ettei se ihan niin tuo. Ole ihan lämmin. Joo. Au. Mä en tiedä miss YouTube poisti. Tohta teillä vaan siitä. Teillä vähän enemmän siitä. Tohta. Pistän yhden kuvaa siitä. Niin ei mahu. Juu. Joo. Niin mä siis laitoin eilen mun videon, jotta nähtiin sen, mut sit se poistettiin ja jolloin eli toi sen uudestaan. Ei se haittaa. Nyt. Et sä lähti tuu kehiin. No nyt on suora se, mutta nuoren näyttää. Ensimmäinen latetti ammutaan. Ja nyt. Tää. Vähän paljussa. Paljon on kiva olla. Ja eli, mun valo tuolla hyytyy. Mieltä, että lailla tässä, mutta toivottavasti toi näkyy toi minä. Toi on muuten, ei tehdä pimeitä, mutta joo. Mä oon täällä. Laitettiin vähän laitaa ja menen tänne lisää selätettyä ja niin. No niin, paljassa nyt ollaan. Jee, juu. Hän saatti tänne.
Tää tiva tää paljon tuu. Ei oo ihan liian tuuma tai liian tylmä. Ja kyllä täällä on tiva olla. Mä en tuu tätä lisää. Se nyt sammuu. Tää oli minimersio. Oh. Joo. Kyllä. Mulla ei ole enää valoa täällä. Tossa toi valohyyti, niin meillä on nyt tuolla valolla, mitä tuolla on. No niin, mä teet sitä, mitä valo on. Mä en tiedä, näyttää tosi hyvältä. Mulla oli ihan se tosi sädetittu, mutta se palo jo. Mut nyt mä täällä paksustelen täällä uimelessä. Ja mä en tiedä, näkyykö siinä. Joo, ei näy varmaan, mutta juu. Tässä on aina sellainen laittaa sädetittuja. Mennään laittaa puita. Tulta muuta. Mehän mennään. Se oli. Merkittyhän se puu oli. No. Ei vaan laitaa puita. Tällaisin paljon. Jäi. No niin. Ja nyt. Tää video, mutta lyhempi tuo ei pidempi tää. Haluatteko te, laittakaa tummetteissa tonne alapuolelle nyt. Haluatteko te lyhyitä videoita vai pidempi on tämmönen. Lyhyempi on tämmönen, siis pidempi on tää, testitoden on tää, ihan mini on tää ja ihan mini on se, että on vähän, mutta joo. Ei se mua haittaa, että tää. Mä tein siis edes tipit ja tämän tipin tähän. Sit vaan tää YouTube. Mut tulee ehto huomenvideo tatotaan. En tiedä jos en ole mitään huomenvideoa. Mutta mennään seuraavassa videossa mitä on joskus. Jos haluat, peut ylöspäin tai alaspäin. Tiedät menoa jos haluat. Ja toimintaan on haluttu ison pienen, tai ison testitosen, ihan pienen, ison testitosen, vähän pieni, vai ihan mini. Mä menen nyt tuonne ulos tuolla lunta tai teen semmosen lumi, mitä tuolla varo lunta tai nätin semmosen näin. Sit siihen tulee sinne alle, tulemalla olet tänne, miten semmosen deitron vähän niin siihen semmosen muu. Mutta nähdään seuraavassa videossa, mitä joskus. Katsotaan. Hyvää tammituuta taitille. Ja vuosi taas tuota sitten mennä ytsiin. Nyt.